Tämä on ISTV:n erikoishaastattelu Eversti EVP Martti J. Karin kanssa. Kari on monipuolinen Venäjä-asiantuntija. Hän on väitellyt tohtoriksi Venäjän kyberuhasta. Hän on turvallisuus- ja strateginen analyysi maisteriohjelman opettaja Jyväskylän yliopistossa. Karin sotilastausta on muun muassa pääesikunnan tiedustelussa. KV-tehtävissä hän oli Naton kriisintorjuntaoperaatiossa Bosniassa sekä puolustusasiamiehenä Ukrainassa. Ja vielä vuonna 2020 strategisena neuvonantajana Ukrainan tiedustelupalveluiden uudistamisessa. Tämä litania oli tarpeen mainita ihan näiden keskusteluidemme pohjiksi. Ja kiitos Martti J. Kari, että saimme treffit onnistumaan täällä Jyväskylässä. Joo, ilman muuta. Tärkeää, että ihmisille kerrotaan, että missä mennään. Hyvä. Sinun luentosi venäläinen strateginen kulttuuri, miksi Venäjä toimii niin kuin se toimii, on ollut todellinen hitti. Sitä on katsottu yli 1 000 000 kertaa, siis sinun yliopistoluentoasi. Kerro, mikä on sen salaisuus. No sen salaisuus on varmaan se, että siinä mä pyrin kertomaan, mä oon yrittänyt koota sellaisen historiallisen kehikkoon ja tämmöisen strategisen kulttuurin kehikkoon ja sen, että miksi Venäjä tekee niin kuin se tekee, koska meistä jotkut Venäjän toimet on äärimmäisen epärationaalisia, mutta kun sen pystyy rakentamaan niin kuin siihen kehikkoon, niin rupeaa ymmärtämään yhtäkkiä, että eihän toi venäläisten mielestä olekaan yhtä epärationaalista, vaan päinvastoin. Voimankäyttö Ukrainaa vastaan ja niin edelleen, niin se on itse asiassa aika niin kuin loogista venäläisten näkökulman mukaan. Sen takia se on varmaan suosittu. Sehän lähti vähän niin kuin vahingossa liikkeelle, kun sehän oli yliopiston palvelimella, ja joku sen siirsi YouTubeen sieltä, ei yliopiston toimesta, vaan joku vaan ikään kuin kopioi sen sieltä YouTubeen, missä se lähti menemään sitten, kun pensas palo. Kyllä. Ja tässä maailmantilanteessa se on osoittautunut todella mielenkiintoiseksi. Joo, mä oon saanut paljon positiivista paljon Brasiliasta asti ja tuolta, että se on niin kuin aika hyvin levinnyt nyt kyllä. Okei, mutta koska tuo luento on rikkonut tämän 1 000 000 haamurajan, me pureudumme tässä haastattelussa ajankohtaisiin asioihin ja pidämme tämän Venäjän strategian siellä taustalla antamassa sun kommenteille painoarvoa. Joo, hyvä. Lähdetään tästä Venäjän huonosta sotamenestyksestä, josta on paljon puhuttu. Syyt hyökkäyssodan huonoon edistymiseen Ukrainassa ovat monet. Yksi tärkeimmistä on virheellinen tiedustelutieto Ukrainan puolustuskyvystä ja puolustustahdosta. Martti J. Kari, kuinka on mahdollista tietää rajanaapurista niin kohtalokkaan vähän, vaikka sen kanssa on sodittukin jo 8 vuotta? No mä uskon, että siinä on muutama syy. Yksi syy on varmaan se, että venäläiset ikään kuin tuudittautuvat helppoon vastustajaan, kun se Krimi saatiin niin helposti, venäläiset saivat sen Krimin niin helposti, niin ehkä ne arvioi, että nytkään ei Ukraina pysty niin kuin pistämään vastaan. Ja toinen on sitten se, että tiedustelupalvelut voivat joissain tapauksissa tuottaa sellaisia tiedustelutietoja, sellaisia raportteja, joita ne arvioi, että se asiakas, eli siis valtakunnan ylijohto tässä tapauksessa, niin haluaa kuulla. Eli se voi olla yksi syy. Ja sitten yksi virhe on se, että tiedustelun tehtävä on tukea poliittista päätöksentekoa objektiivisella informaatiolla. Ja tässä on käynyt niin, että se poliittinen päätöksenteko ja se tiedustelutuotteen tekijä, ne pitää erillään. Nythän ei ole käynyt niin, vaan Bortnikov ja Patrushev on molemmat siellä, ja Nariskin, eli siis FSB:n päällikkö ja SVR:n päällikkö, eli turvallisuuspalvelun ja ulkomaantiedustelupalvelun päällikkö, on molemmat siellä päättävässä renkaassa. Eli siinä ei ole selvästi tätä toimittaja-asiakassuhdetta, vaan ne on siellä. Ja sitten tietysti varmaan Putin itse vanhana tiedustelumiehenä voi olla, että hän on arvioinut, että hän pystyy tekemään parempia analyysejä kuin nämä palvelut. Ja sitten nämä palvelut, niitä kilpailutetaan keskenään, eli ne kilpailee resursseista ja reviiristä nämä ulkomaan tiedustelupalvelut tai tiedustelupalvelut yleensä. Ja voi olla, että tähän kilpailuun liittyen niin ne on pyrkinyt tuottamaan sellaisia raportteja, jotka miellyttää sitä asiakasta. Et siinä on aika monta syytä. Onko sulla vielä se, että nämä palvelut onkin tiedottaneet ihan oikeaa tietoa, mutta sitten nämä 2 portinvartijaa vielä siinä Putinin lähipiirissä? Nimenomaan. Että se tulkinta, siis tiedusteluvirhe voi tapahtua keräyksessä. Keräyksessä sitä ei ole tapahtunut todennäköisesti, koska venäläisillä on hyvät signaalitiedustelulähteet, hyvät henkilötiedustelulähteet,
hyvät kuvaustiedostelun lähteet siellä Ukrainaan. Se voi tapahtua analyysissä, eli on voinut tapahtua analyysissä, että on analysoitu, tuotettu semmoisia analyysejä, kun on arvioitu, että se asiakas haluaa. Tai sitten se voi tapahtua siinä päätöksentekoprosessissa, että se kerätty data ei olekaan muuttunut viisaudeksi sen poliittisen päättäjän päässä, niin kuin yleensä pitäisi tapahtua. Okei, Venäjällä oppisi mukaan tsaari on erehtymätön, joten Putinkin on erehtymätön, mutta nyt Putin on erehtynyt ja pahasti. Onko jonkun tai jonkin nyt maksettava siitä hintaa? No siitähän on ruvettu maksamaan sitä hintaa jo, eli siellä FSBn ulkomaan, eli 5. direktoraati, eli FSBn ulkomaan tiedustelupalveludirektoraatin ylijohto on asetettu kotiaresti ja heitä syytetään sekä väärän tiedon levittämisestä tai antamisesta ylimmälle johtoportaalle, että myöskin sitten valtionvarojen väärinkäytöstä. Valtionvarojen väärinkäyttöhän on naurettava syyte, koska kaikkihan sitä tekee siellä, että kaikkihan Suvorov sanoi 1700-luvulla, että jokaisen intendentin, eli siis henkilö, joka vastaa joukko-oston rahoista, voisi ripustaa hirteen vuoden palveluksen jälkeen, mikä siis tarkoittaa, että se valtion rahojen varastaminen on ihan normaali proseduuri siellä. Kyllä se on sellainen tekosyy sitten nostaa joku hirteen niin sanotusti. Jos suuret ja mahtavat turvallisuus- ja suojapalvelut ovat alkaneet taistella Kremlissä keskenään, niin mistä se kertoo? Ei ne varmaan, ei vielä ole, sanotaan, että ne ei ole vielä ruvennut taistelemaan, vaan ne vasta kaivaa poteroita. Mutta se kertoo siitä, että siellä on huoli siitä, että tämä ei välttämättä päätykään hyvin. Eli ne pelkää sitä, että tämä ei pääty hyvin ja tapahtuu jotain. Palatsivallan kaappaus, kansa tulee kadulle tai joku muu asia, jolloin ne tavallaan rupeavat kaivamaan niitä omia poteroita, että kuka on kenen puolella ja kuka on ketä vastaan ja niin edelleen. Pientä välienselvittelyä siellä jo on. Lähinnä nyt on se välienselvittely ollut sillä kolmiossa FSB, FSO, joka on siis Putinin se henki tai suojapalvelu, ja sitten tämä kaarti, kansalliskaarti, joka on Solotovin johdossa, niin siinä kolmiossa tapahtuu selvästi jotain välienselvittelyn alkamista. Sotaväki, asevoimat on vielä niin kuin ulkona tästä täysin, että ne ei ole vielä valinnut puoltaan. Voitaisiko tämmöinen FSBn ulkomaantiedustelun päällikkö pidättää ilman Putinin siunausta? Kyllä ja ei. Se vähän riippuu tilanteesta. Mutta mä uskon, että Putin nyt haluaa syntipukin. Ja se on antanut FSOlle oikeuden tehdä ratsia sinne FSB-tiloihin ja pidättää nämä 5. direktoraatin johdon ikään kuin varoitukseksi myöskin. Ja sitten, että meillä on niin kuin syylliset, ketkä on syyllisiä tähän tiedustelun epäonnistumiseen. Mutta sittenhän FSBn johto sitten vastaiskuna pidätti kansalliskaartin kenraalin. Joo, apulaisjohtaja kyllä, joo. Koska hän oli taas sekä vuotanut tietoja, jotka ovat johtaneet venäläisten kuolemiin, ja yllätys, sitten oli kysymys myöskin polttoaineen myynnistä. Eli tämä peruskorruptio. Hän myy sitä polttoainetta, mutta nyt otettiin se niin kuin toiseksi syyksi, että se on niin kuin, hän on niin kuin toiminut väärin siinä. Mä oon ihan sitä silovikkien kovinta ydintä. Voitko sanoa, kuka tai mikä palvelu siellä on nyt niskan päällä? Se on paha sanoa. Sanotaan, että se kaarti on varmaan. Kansalliskaarti on siinä. Kansalliskaarti on lähinnä sitä presidenttiä, eli sehän perustettiin 2016 kansan, asevoimien ja toisaalta presidentin väliin, koska ei voitu olla täysin varmoja, että mitä siellä tulee tapahtuu sun muuta. Että se kansalliskaarti ehkä on tähän asti ollut niskan päällä, mutta se kansalliskaartin apulaiskomentajan pidätys, se voi viitata johonkin, että sieltäkin on luottamusta mennyt. Ja nämähän on hankala seurata, koska ollaan julkisten lähteiden varassa, mutta joku julkinen lähde viittaa, että Zolotov, eli kansalliskaartin johtaja, ei ollut saanut audienssia toissapäivänä Putinin luokse, joka voi tarkoittaa jotain. Mutta kun mä seuraan näitä julkista lähteistä ja toisella silmällä, koska mä toisella silmällä ja toisella korvalla opetan koko ajan, niin mutta siis semmoinen tilanne varmaan on, että siellä ei kukaan tällä hetkellä vielä ole niskan päällä. Voiko olla niin, että Putin pitää nämä silovikkisen nämä voimaministeriöiden edustajat riitaisina, ettei ne pääse liittoutumaan? No se on normaali tämmöinen saarien tapa niin kuin kilpailuttaa näitä pajariryhmittymiä vastakkain, mutta mä pelkään vähän nyt, että tässä ei enää välttämättä Putin pysty kilpailuttamaan, vaan siellä alkaa ne silovikkipajarit jo niin kuin keskenään kyräillä ja miettiä niitä, että missä asennossa ollaan, jos jotain kovaa tapahtuu täällä Kremlissä. Kuten säkin sanoit, niin joissakin skenaarioissa palatsin vallankumous
voisi toteutua Putinin syöksemiseksi vallasta. Minkälainen semmoinen palatsivallankumous? No Venäjällähän ei ole mitään semmoista perinnettä, että kansa kaappaa vallan. Siis Leninin tämä suuri vallankaappaus, niin sehän naamioitiin niin kuin myöhemmin lokakuun suureksi vallankumoukseksi, missä kansa otti vallan, mutta näinhän ei todellakaan ole, vaan se oli tämmöisen pienen ydinryhmän vallankaappaus. Eli Venäjällä ei ole tämmöistä niin kuin perinnettä, että kansa nousisi johtajiaan vastaan, vaan yleensä se valta on vaihtunut niin, että siellä palatsissa on tapahtunut jotain, ihan sieltä kaukaa tsaarien ajolta alkaen. Ja nyt Hruštšov erotettiin, tai Hruštšov nousi valtaan sillä tavalla, että siellä oli valtataistelu Berian kanssa, ja hän sai enemmistön tuen, ja kun hän sai enemmistön tuen, niin asevoimat Zhukov tuli Hruštšovin taakse, ja sitten eräs kenraali ampui Berian hengiltä. 1964 Hruštšov syrjäytettiin niin, että Kasiikin ja Brezhnev taas kutsuivat Hruštšovin mökiltä lomalta Moskovaa keskuskomitean kokoukseen, ilmoitti, että hän ei ole enää vallassa, että hän on tehnyt niin paljon virheitä, että hän ei ole enää vallassa. Hän sai pitää henkensä. Mutta joka tapauksessa yleensä se vallan anastaja tulee siitä läheltä. Se tulee siitä läheltä, se on niin kuin tätä pajaristoa niin sanotusti, ja siinä vaiheessa, kun näyttää siltä, että se vallan anastaja alkaa saamaan sen vallan käsiinsä, siinä vaiheessa asevoimat lähtevät tukemaan häntä. Vielä ei ole tämmöinen tilanne Venäjällä kuin ajankohtainen. Ei ole vielä. Ne vasta, niin kuin mä sanoin, ne vasta kaivaa poteroita, ja asevoimathan nyt tällä hetkellä, niillä on aika kiirettä tuolla Ukrainan suunnassa tällä hetkellä. Kyllä. Hruštšovin aikana oli myös vahva politbyro olemassa Neuvostoliitossa. Nyt ei ole sellaista. No, kyllähän siellä tavallaan se Politbyro 2.0 on olemassa, jossa siis on Portnikov, Patrushev, Nariskin ja niin edelleen, eli nämä pajaristo on edelleen tavallaan se Politbyro 2.0 on olemassa siellä. Se on osittain sen turvallisuusneuvoston ympärillä ja osittain se on sitten nämä Putinin vanhat Leningradin aikaiset kaverit. Että kyllä se on niin kuin tavallaan siellä, vaikka se ei ole samalla nimellä eikä ihan samalla rakenteella. Okei. Sitten otetaan kiinni Putinin puheesta. Hän piti viime viikolla epätavallisen rajun puheen, jossa käytti rikollisten kieltä ja siinä kuultiin kaikuja itseltään isä Stalinilta. Keitä Putin näillä alamaailman koodeillaan varoitti ja miksi? Putin käytti, Venäjän alamaailman mafialla on tällainen oma kieli kuin Fenja, joka syntyi 1800-luvulla. Venäjän mafia itse asiassa syntyi 1700-luvulla, kun hevosvarkaiden kun ne varasti maanviljelijöiden hevosia. Se tarkoitti, että jos sä varastat maanviljelijältä hevosen, sä varastat sitä elinkeinon. Mikä tarkoitti sitä, että jos hevosvaras saatiin kiinni, sen kohtalo oli armoton. Se naulattiin tienristeykseen ja se kuoli sitten siihen tienristeyksen varoitukseksi, jolloin näiden hevosvarkaiden piti kehitellä tällainen organisaatio. Joku varasti, joku kuljetti sitä Volgaa pitkin ylös tai alaspäin, joku myi sen siellä uudessa paikassa, joku tilitti rahat sille varkaalle ja niin. Eli Venäjän mafia syntyi 1700-luvulla hevosvarkauksen ympärille. 1800-luvulla, kun mentiin kaupunkiin, niin siellä kehittyi tämmöinen, se siirtyi se organisaatio sinne ja kehittyi tämmöinen oma kieli kuin Fenja. Putin, joka oli Pietarin apulaiskaupunginjohtaja, hänellä oli tehtävänä hoitaa yhteiskuntasuhteita myöskin rikollisorganisaatioihin, muun muassa Tambovin. Siellä Tambovin mafia oli Pietarissa semmoinen, joka pyöritti niitä satamia sun muuta, jolloin Putin ikään kuin tutustui näihin rikollisiin. Ja hän mielellään käyttää tätä rikollisten kieltä. Hän on puhunut siitä, että miten ne liiskaa tsetseenit paskahuusiin sun muuta. Hän on siis sanonut näin, tämmöisiä sanoja käyttänyt. Nyt hän käytti tätä syljetään kuin kärpäset suusta. Eli hän selvästi osoittaa sillä Fenjan käytöllä, että hän niin kuin haluaa alaistensa noudattamaan sitä vuorizakonia, eli venäläisten rikollisten kunniakoodistoa, mikä tarkoittaa ehdotonta kuuliaisuutta sille johtajalle, ehdotonta vaitioloa ja sitä, että hyväksyy äärettömän väkivallan käytön niitä kohtaan, jotka rikkovat tätä koodistoa. Eli siis hän niin kuin ikään kuin varoitti ympäristöään, että me ollaan nyt menty sinne vuoriuzakoniin, eli venäläisten rikollisten kunniakoodiston maailmaan, että nyt ei pelata enää ihan puhtaalla säännöillä. Kuulostaa vähän viimeisiltä keinoilta. Tämä on aika laitimaiselta kuitenkin. No en mä tiedä, siis se on hyvin, koska
koska Venäjällähän tämä kleptokratinen hallinto ja toisaalta sitten tämä rikollisuus, niin ne on osittain limittäin. Et ne ei ole sillä tavalla kuin meillä on Suomessa, että on hyvikset ja pahekset, poliisit ja rosvot ja niin edelleen, vaan siellä ne niin menee tavallaan niin kuin päällekkäin. Ne on hyvin pitkälle päällekkäin, varsinkin kun miettii, että se on kuitenkin tämmöinen kleptokratia se järjestelmä. Se on vaikea sanoa, että mikä on rikollista, mikä ei. Jos sä varastat 10 miljoonaa, se on hyväksyttävä, jos sä varastat 11 miljoonaa, se on rikollista. Se on hankala vetää sitä rajaa. Mutta siis selvästi niin se ei ole varmaan vielä äärikeino, mutta siis on tämmöinen varoitus. Se oli kuitenkin varoitus. Hän mainitsi muun muassa kansanpetturit, mieleen Stalinin kansan vihollisen. Tarkoittaako tämä, että alkaa jo puhdistusta? Se voi tarkoittaa siis sitä, ja nythän siellä on, siis tähän kun liittää se, että Medvedev on ilmoittanut jo helmikuussa, että Venäjä saattaa ottaa käyttöön kuolemantuomiot. Niin siis pahimmassa skenaariossa siellä voi alkaa puhdistukset. Nämä mitä tällä hetkellä tapahtuu, jos FSB sen ulkomaantiedustelun johdolle sun muuta, niin ne on niin kuin sellaista ihan esivalmistelua tai esimerkkejä siitä, että mitä voi käydä. Siinä varoitetaan lähinnä pajaristoa tällä hetkellä, että ei se kansaan se ole puhdistus vielä kohdistunut, eikä varmaan ensimmäisessä vaiheessa kohdistukaan, vaan sitä pajaristoa järjestellään uudestaan jossain vaiheessa. Mitä se tarkoittaa, että juuri tällaisessa Venäjän kannalta tulenarassa tilanteessa Putin pitää tuollaisen puheen? Se on pakko niin kuin ryhmittää, se on pakko niin kuin kertoa, että nyt ollaan niin kuin, että nyt mennään aika tosissaan kuitenkin, että nyt on pakko niin kuin kaikkeen, koska ongelmahan on se, että nyt sen pajariston pitää miettiä, kenelle on uskollisia. Jos sanktiot puree sen pajariston rahoja, niiden rahat on jäädytetty lännessä. Peskovin tyttö 24V Instagramissa valittaa, että miksi häntä kiusataan, kun ei hänellä ole mitään tekemistä pakotteiden kanssa. Ja se soittaa iskälleen, että pitäisi vaihtaa Ferraria, ja iskä sanoo, että ei meillä olekaan rahaa enää, kun paha länsi vei sen. Niin jossain vaiheessahan sen pitää miettiä, se Peskovin, Bortnikovin, Patrushevin ja niiden pitää miettiä, että kelle ne on uskollisia. Onko ne uskollisia omalle perheelleen ja omalle elämälleen vai tsaarille? Se on niin kuin kova paikka. Ja nyt se tsaari niin kuin linjaa, että hei, että nyt ollaan siirretty tähän varkaiden kunniakoodistoon. Ehdoton kuuliaisuus, ehdoton vaitiolo, väkivallan käyttö. Tämä on hankala ymmärtää, jos ei tunne sitä venäläistä niin kuin kulttuuria tai sitä, miten venäläinen toimii, niin se on hankala ymmärtää, mutta näin se menee. Neuvostoaikana varsinkin Venäjällä kansa oli peloteltu vallanpitäjien toimesta ihan vaarattomaksi. Voidaanko nykytilannetta verrata lainkaan siihen? Sehän menee koko ajan Neuvostoliitto 2.0. Mä oon puhunut Venäjästä Venäjä 3.0, mutta mä varmaan rupean puhumaan Neuvostoliitto 2.0. Kansaa ei niinkään vielä peloitella, oppositiota pelotellaan kyllä joo, mutta kansaa lähinnä johdetaan harhaan sillä informaatiolla, mitä syötetään 25 tuntia vuorokaudessa televisiosta sun muusta, että Kiovassa on vallassa natsit ja Venäjä ei käy sotaa, vaan on erikoisoperaatio ja niin edelleen. Olet maininnut aiemmin, että Venäjä on huhujen suurvalta. Hyvin sanottu. Kansa on pidetty pimenossa Ukrainan tapahtumissa, niin kuin mainitsit, mutta uskotko, että pian alkaa selvitä, että televisio on 25 tuntia vuorokaudessa tarjoama totuus ei pidäkään paikkaa? Se on aika haastavaa, koska nyt oli taas yksi esimerkki siitä, että joku poika soitti kotiin, sotavangiksi jäänyt poika soitti kotiin isälleen. Isä ei uskonut. Se sanoi, että miten sä voit olla sotavanki, kun ei ole mitään sotaa. Että se, on niin kuin, se vie valtavan paljon aikaa, ja Venäjähän tällä hetkellä, mitä se tekee, niin se turvaa sen oman informaatioympäristönsä, sekä sen informaatiopsykologisen ympäristön että informaatioteknisen ympäristön. Informaatiotekninen ympäristö turvataan sillä, että ne pyrkii yhä enemmän eristämään teknisesti sitä omaa internettiä tästä globaalista internetistä, ja informaatiopsykologinen puoli ne pyrkii edistämään sitä sillä tavalla, että siellä tuli muun muassa pari viikkoa sitten laki, että jos sanot sodasta jonkun epävirallisen totuuden, voit saada 15 vuotta kakkua. Echa Moskvi, eli radioasema, ainoa tämmöinen riippumaton radioasema Echa Moskvi lakkautti itsensä viikko sitten. DOS-radiokanava lakkautti itsensä viikko sitten. Sellaista Nova Gazeta on ainoa oikeastaan, joka vielä uskaltaa olla Venäjällä ja kertoa jotain, mutta kyllä nekin tarkkaan katsoo, mitä ne kirjoittaa. Eli se sensuuri ja itsesensuuri on hyvin voimakas siellä tällä hetkellä. Tuorein luku taitaa olla 6 kaatunutta venäläiskenraalia Ukrainan rintamalla.
Onko se merkittävä tappioluku kenraalikunnassa 3 viikon taistelusta? No on ja ei. Noin 20 venäläistä kenraalia tai amiraalia osallistuu tähän operaatioon. Ja niistä on kaatunut 5 tai 6, riippuu lähteestä. Mutta se, että vaikka 5 tai 6 kenraalia kaatuu, niin sieltä on kuitenkin uusia ihmisiä tulossa siihen tehtävään. Eli se ei ole niin ratkaisevaa niin kuin sen koko sodankäynnin kannalta. Totta kai nämä on siis rintamavastuussa ja johtovastuussa olleita kenraaleita. Menee vähän aikaa aina, kun se uusi mies ottaa sen tehtävän vastaan ja rupeaa johtamaan. Mutta että niin kuin, se ei ole mitenkään ratkaisevaa, mutta se on kuitenkin ihan merkityksellinen tappio. Onko ne ollut niin sanotusti parhaita, tärkeitä kenraaleja? No todennäköisesti, koska kaikissa asevoimissa yleensä aina sinne ylemmäs etenee parhaat kaverit. Siinä on ollut 1 armeijan komentaja, 1 armeijan esikuntapäällikkö ainakin. Sitten siinä on ollut 1 divisionan komentaja ja niin edelleen. Eli kyllä niin aika kärkikavereita on ollut. Ja et siinä mielessä on jonkinmoinen tappio, mutta varmaan ne korvaajat löytyy aika nopeasti. 20 everstiä on mennyt. Everstit on kuitenkin niitä taas, jotka johtaa sitten niitä rykmenttejä ja divisioonia siellä kentällä. Että siinä mielessä se everstin kaatuminen, se on myöskin tärkeää, tai ratkaisevaa, koska saattaa niin kuin pysäyttää se joukon liikkeen sitten. Onko nämä kenraaliuhrit olleet urhoollisia sotureita, jotka ottaa edestä, vai onko tämä yksi esimerkki taas Venäjän tämän Ukrainan sodan sekasotkusta? Se on varmaan esimerkiksi sekasotkusta, koska eihän sen kenraalin pitäisi olla ihan siellä edessä. Sen kenraalin ei pitäisi olla siellä edessä, vaan sen pitäisi olla siinä kärkiyhtymän tai yksikön, mikä siinä onkaan sitten, divisiona tai rykmentti tai mikä tahansa, niin sen isomman joukon ensimmäisen kolmanneksen takana sen kenraalin pitäisi yleensä olla. Ja mitä he tekevät siellä kärjessä? No, varmaankin se on mennyt selvittämään, että mitä siellä oikein tapahtuu, miksei kärki liiku, kannustamaan niitä miehiä ja niin edelleen. Varmaan sitä. Onko Venäjän armeijassa sellainen kulttuuri edelleen, että tämmöinen everstitaso ei tee itsenäisiä päätöksiä, että tavallaan kenraalin täytyy mennä tekemään ne päätöksiä? Periaatteessa hän on yrittänyt saada enemmän tämmöistä niin kuin länsimaista taktiikkaa, ja esimerkiksi taisteluosastojen muodostaminen tarkoittaa siis sitä, että taisteluosaston komentajalla on valta ja voima käyttää sitä omaa työkaluaan niin kuin se haluaa, mutta edelleen näyttää olevan vähän jäykkää. Niin kuin yleensä koko venäläinen se yhteiskunta on sellainen, että siinä mielellään tukeudutaan aina siihen esimieheen, mieluummin kuin tehdään itsenäisiä päätöksiä. Ja tämä varmaan niin kuin edelleenkin vaikuttaa myöskin asevoimien toimintaan, vaikka kuinka opetetaan tämmöistä tehtävätaktiikkaa ja niin edelleen. Eli tämä vanha kunnon luottamus hyvä, mutta valvonta paremmin. Joo, varmaan se on siellä ollut, joo. Ja sitten onhan tässä varmaan myöskin se, että tässähän on mahdollisuus niin kuin saada sankariviittaa päälle. Niin voi olla, että siellä on lähdetty vähän hakemaan sankariviittaa väärästä paikasta ja onkin tullut nappi otsaan. Ja jos ajattelin ihan toistepäin, onko nämä kuolleet kenraalit olleet Ukrainan armeijan tehokkaan maalituksen? Joo, siis siellähän on, yksi meni Tarkkaampujan luodissa ja Hostomelin alueella, yksi meni tykistökeskityksestä. Ilmeisesti tykistökeskitys saatiin sillä tavalla, että Ukrainan sotilastiedustelulla GUR:llä on semmoinen signaalitiedusteluporukka, jonka tehtävä on etsiä niitä kenraaleita sieltä radioliikenteestä. Ja nyt sitten, kun tämä uusin kommunikaatiojärjestelmä ei toimikaan, kun osa G3, G4-mastoista on tuhottu, niin joutuu käyttämään radioita, niin ne on löytänyt näitä kenraaleita sieltä ja ne on pystynyt pongaamaan, että tuolla on kenraali tai joku johtamispaikka ainakin. Ne on pystynyt pongaamaan, että tuolla on iso johtamispaikka, operatiivisen suunnan johtamispaikka tai divisionan johtamispaikka tai vastaava, ja sinne on kohdistettu tykistötuli, ja siinä on mennyt sitten, tuolla Harkkovan luona meni yksi kenraali sillä tavalla, että toi signaalitiedostelu paikansa ja tykistö sitten eliminoi sen pelistä pois. Eli tehokasta maalittamista. Kyllä. Jokainen tietää shakissa, että yritetään poistaa vastustajalta tärkeitä nappuloita, ja vastustaja nimenomaan yrittää suojata niitä mahdollisimman hyvin. Tämä suojaus on nyt epäonnistunut Venäjällä. No onhan siellä vielä, jos ajatellaan 20 kenraalia on lähtenyt sotaan ja 14 vielä elossa, niin onhan ne vähän onnistunutkin. Kyllä, mutta sehän on vanha sanota, että Venäjältä ei kenraalit heti lopu. Ei sieltä lopu, ei. Eli reservissä on heitäkin. Joo. Kuinka Venäjän puolella otetaan vastaan uutinen
kuolleesta kenraalista jossain kotirintamalla, mutta ihan siellä joukkojen sisällä? Kyllä se varmaan masentaa. Siis siis Venäjällähän ne hautaavat sotilaisen kunnianosoituksen, koska ne pystyy tekemään sen, koska se on sotilainen erikoisoperaatio. Sotilaallisessa erikoisoperaatiossa tulee tappioita, jolloin se glorifioidaan se kaatuminen. Eli sillä yritetään niin kotirintamalla luoda henkeä ja niin edelleen. Mutta kyllähän se varmaan joukkoja masentaa. Jos on pidetty komentaja, rakastettu komentaja ja se kaatuu, niin kyllähän se syö niitä sotilaita. Ja on puhuttu, että Venäjän armeijassa on ollut tässä operaatiossa, tässä sodassa motivaatio-ongelmia. Joo, siis ilmeisesti siellä on ollut niin, että ne ei ole täysin niin kuin 100% ollut niin kuin sitoutunut tähän sodankäyntiin. Se on tosiaan ymmärrettävää, koska ne on vieraalla maalla. No hyökkäjä aina on niin kuin mentaalisesti heikommalla kuin puolustaja, koska puolustaa kotiaan ja lapsiaan ja niin edelleen, kun hyökkäjä taas on se, joka niin kuin hyökkää. Kyllä. Ja tämmöisen korkean esimiehen menetys. Tuntuuko se rivimiehet? Ovatko he saaneet? Ei ne rivimiehet varmaan tiedä, ei rivimies tiedä, että divisionan komentaja meni. Rivimies tietää, jos joukkueenjohtaja kaatuu tai komppanian päällikkö kaatuu. Sen ne tietää, mutta ei sitä eteenpäin ne tiedä, että mitä siellä ylempänä kaatuu, eikä sitä paljon kerrota myöskään. Totta. Entä kuinka ukrainalaiset juhlii tällaista voittoa? Onhan sana voitto. He hyvin herkästi ja hyvin niin kuin laajasti kertoo, se saa niin kuin kenraalin pois pelistä. Ja se menee jokaisen jalkamielenkin tietoon. Ihan varmasti, kyllä. Jokainen alasammuttu helikopteri, jokainen tuhottu panssarivaunu, jokainen tapettu kenraali tai eversti, niin siitä kyllä pyritään tekemään niin kuin tämmöinen propagandavoitto. Näistä kenraaleista vielä, että Suomen sodissa 39-44 kenraalien tappioluku oli melko siedettävä. Joo, Vihma kaatui. Hän kaatui siis elokuun alusta Aliihantalassa. Hän meni liian eteen ja hän kaatui venäläisten tykistökeskityksessä. Hän on ainoa niin kuin taistelussa kaatunut suomalainen kenraali meidän talvijatkosodan ajalta. Otas vielä Suomesta kiinni. Venäjän itärajan läheisyydessä sijaitsevista Venäjän tukikohdista kootut ja sotaan lähetetyt joukot ovat kärsineet kuulemma vakavia tappioita. Esimerkiksi Petsamon varuskunnan 200 moottoroitu jalkaväkiprikaati on lyöty hajalle. Tarkoittavatko näiden venäläisosastojen tuhot sitä, että ukrainalaiset ovat tavallaan vastarinnallaan ostaneet Suomen turvallisuudelle monta vuotta rauhan aikaa? Ei. Suomen turvallisuudelle ostaa turvallisuutta Suomen puolustusvoimat. Eli meidän on niin kuin turha ajatella sitä, että joku muu tekee meidän turvallisuutta meidän puolesta. Ukrainan asevoimat tekevät ukrainalaista turvallisuutta ja meidän puolustusvoimat hoitaa meidän turvallisuuden. Meidän ei kannata niin kuin ajatella, että meillä on nyt joku tietty aikaikkuna, joka johtuu siitä, että venäläisiä kuolee Ukrainassa. Ei, vaan Suomen puolustusvoimat takaa Suomen turvallisuuden, ei Ukrainan puolustusvoimat. Ukrainan asevoimat. Miten tämmöiseen yhtäkkiä eteen tulleeseen lahjaan pitäisi kuitenkin suhtautua, että tavallaan Suomen rajan tuntumaan sijoitetut joukot ovatkin yhtäkkiä erittäin vajaatehoisia vielä vuosia? No meidän pitää ymmärtää se, että tämmöiset isot strategiset päätökset, jos mennään NATO-päätökseen, niin se vaikuttaa 3, 4, 50 vuotta ainakin eteenpäin. Se, että jos nuo varuskunnat on vähän tyhjemmät nyt puoli vuotta tai vuoden, niin sitä meidän ei kannata yhtään rakentaa tätä meidän ajattelua siihen, että nyt meidän kannattaa tehdä jotain, koska ne on tyhjinä. Ei se ole mitään niin kuin merkitystä, koska tämä on pitkän aikavälin prosessi. Kuinka suuri urakka Karjalan ja Petsamon miehityksen ja aseistuksen taistelukuntoon palauttaminen Venäjälle kuitenkin on? Kyllä se varmaan 1-2 menee, kun ne saa. No kuitenkin, jos ajatellaan, siellä on muutama prikaati, mun ymmärtääkseni 25. prikaati Sturgi Krasniesta ja sitten 200 prikaati tuolta pohjoisesta, niin ne on menettänyt 2 taisteluosastoa, tai ainakin osat niistä. Eli siis ne on menettänyt 2/3 joukoistaan. Ja se joukot ei ole niin ongelmallista, mutta se kalusto. Ne on menettänyt sitä kalustoa valtavasti, niin kyllähän se kestää ennen kuin saa täydennettyä. Ne ottaa huomioon, että muutkin joukot on menettänyt, jolloin ne tarvii myöskin täydennystä. Eli siis muutkin joukot, jotka on siellä Ukrainassa taistelussa, niin kyllähän se kestää oman aikansa, kun ne täydennetään. 1-2. Otetaan Venäjästä ja Natosta yksi kysymys. Venäjä ajattelee, että se ei ole imperiumi ilman Ukrainaa, eli Venäjä haluaa takeet, että Ukraina ei liity NATOon. Mutta miksi Venäjä ei halua Suomen liittyvän NATOon?
Se on varmaan se, että siinä venäläisessä ajattelussa ne pelkää sitä Naton laajenemista, koska niiden ajatuksessa aina joku on sinne hyökännyt. Ja nyt se Nato on se vihollinen. Ja mitä lähemmäs se Nato tulee Murmanskia ja Leningradin aluetta, niin sen lähempänä se uhka on niitä Venäjän ydinalueita, koska Venäjähän on kolmio käytännössä Murmansk, Leningrad, Moskova. Niin ne kokee, että se uhka tavallaan kasvaa jos Suomi liittyy NATOon. Siis se on se narratiivi, mitä ne kertoo, vaikka itse asiassa me ollaan jo 15 vuotta oltu niiden operatiivisissa suunnitelmissa NATO-maa. Eli siis mikään ei muutu oikeasti, mutta se tarina, mitä ne meille kertoo, ne pyrkii vaikuttamaan meidän psyykkeeseen, on se, että meidän ei tule liittyä NATOon, koska he kokevat uhatuksi itsensä. Mutta itse asiassa ne on ollut uhattuja 15 vuotta jo, koska ne ei enää laske meitä niin kuin neutraaliksi valtioksi, ne ei laske meitä puolueettomaksi valtioksi, vaan osana EUta ja osana länttä me ollaan siis uhka jo nyt heille. Tuliko tämä Venäjälle yllätyksenä tämä Naton kannatuksen nousu Suomessa ja Ruotsissa, koska se on päivän selvää meille, että idän karhun pelko lisää Naton viet? On varmaan, siis ne niin kuin, mä en ymmärrä miksi ne tekee näin, mutta meidän NATO-kannatushan ei toivottavasti noussut sen takia, että me pelätään Venäjää, vaan mä toivon, että meidän NATO-kannatus nousi sen takia, että meillä on ruvettu ymmärtämään, mikä NATO on. Eli se ei ole mikään aggressiivinen puolustusliitto, vaan se on poliittinen liittouma, joka viime vaiheessa käyttää sotilaista voimaa ajaakseen niitä jäsenien etua. Et ehkä meillä on tajuttu se, että NATO ei olekaan, niin kuin meillä on YY-aikana kerrottu, että se on tämmöinen aggressiivinen liitto. Mä toivon, että se kannatus nousi nimenomaan siitä, ja kyllähän Ukrainan sota niin kuin avasi meidän silmiä aika paljon. Niin, että silmien avaaminen on... Niin, tai se, ei oikeastaan silmätkään avautunut, vaan sitä uskallettiin, joku vaan nosti sen kissan pöydälle, ja sitten uskallettiin ruveta puhumaan siitä, että mikä Venäjä ihan oikeasti on, ja mitä meidän pitäisi tehdä. Tällainen 60% kannatusta NATOlle, nehän on aivan historiallisia. Niin 62. Kyllä. 10 vuotta sitten oltiin 1/5 kansasta sanoi kyllä NATOlle. Joo, mä seurasin sitä keskustelua, niin siellä oli tämmöisiä kommentteja, että minä en kyllä kannata NATOa, koska minä en halua, että minun poikani lähdetään Irakiin taistelemaan Yhdysvaltojen öljyn puolesta. Siis, ja vieläkin törmää. Mä käyn kaverin kanssa lauantaisin verkolla aina, niin se kaveri sanoo, että on se kyllä kamalaa, kun meidän pitää 2% PKT:stä lähettää NATOlle, jos me liitytään NATOon. Mä kysyin, mitä se tarkoittaa? Sä oot, joo, että kaverit salilla puhuu, että meidän pitää lahjoittaa 2% PKT:stä NATOon. Mä sanoin, ei, vaan NATO edellyttää, että jokainen kansakunta käyttää omaan puolustukseensa 2% PKT:stä. Sitten se kaveri sanoi, no toihan kuulostaa järkevältä. Mä sanoin, itse asiassa kyllä niin se kuulostaakin. Eli hirveästi niin kuin joko tahallisesti tai tietämättömästi levitetään niin kuin Naton vastasta niin kuin tämmöistä tarinoita, että se on tämmöinen ja tämmöinen. Mutta itse asiassa niin nyt kun nämä pikkuhiljaa näitä faktoja tulee yhä enemmän julkisuuteen ja niistä ruvetaan keskustelemaan, niin ihmiset tajuaa, että mistä ihan oikeasti on kysymys. Ja mä veikkaan, että nyt kun tämä NATO-keskustelu käydään tämän kevään aikana, niin se ei ole sitten enää 62% vappuna, vaan se on 72% Naton puolesta. Jos Venäjä saa tavalla tai toisella tahtonsa läpi omissa turvatakuissaan tuolla Ukrainassa, niin voidaanko Suomessa ajatella, että vaara ohi, Venäjän karhu on tyytyväinen lopun ikänsä? Ei meidän kannata ajatella sitä. Meidän ei kannata ajatella Ukrainaa, meidän ei kannata ajatella Venäjää, kun me tehdään meidän omia turvallisuuspoliittisia ratkaisuja. Me pitää ajatella Suomea, koska me ollaan suomalaisia. Ja sitten ajatellaan näin, että tämmöinen iso turvallisuuspoliittinen ratkaisu kestää 3, 4, 50 vuotta. Ja on aivan varma, että jos Venäjä ei demokratisoidu, niin kuin se ei todennäköisesti demokratisoidu, on se, että ne tulee haastamaan meidät seuraavan 3-50 vuoden päästä välillä. Ja silloin, kun ne haastaa meidät, jos me ollaan yksin, me ollaan taas niin kuin talvisodassa, me maksetaan suomalaisella verellä se kaikki, tai jos me ollaan liittoutuneina, niin silloin voi olla, että meitä ei haastetakaan. Et meidän ei kannata katsoa, kun me tehdään tätä turvallisuuspoliittista ratkaisua, meidän ei kannata katsoa lähelle ajallisesti, eikä meidän kannata katsoa Venäjälle, vaan meidän pitää katsoa pitkällä perspektiivillä ja meidän pitää katsoa Suomea.
Suomen maanpuolustustahto on ollut käsite vuosikymmeniä. Ukraina on osoittanut, että se toimii myös käytännössä. Kuinka henki voi voittaa materiaan taistelukentällä? Se on, jos sä oot puolustaja ja sä tiedät, että niin kuin Rokka sanoi, että jos sä lähdet juoksemaan, sä saat juosta Pohjanlahdelle asti. Että sä tiedät sen, että ei voi lähteä taaksepäin, että pakko niin olla vaan tässä, tähän kuoppiin tapella ja kuollaan. Niin se on varmaan se. Hyökkäjä taas, sillä ei ole mitään sillä ei välttämättä ole mitään motiivia hyökätä, se vaan yrittää pysyä hengissä. Eli taistelutilanteessakin niin se ei varmaan anna kaikkeensa, vaan se pyrkii, niin kuin, että voi kun jäisi henkiin vielä tässä taistelussa. Kun se puolustaa, taas yrittää tappaa niitä hyökkäjiä mahdollisimman paljon. Mikä selittää sen, että Suomen maanpuolustustahto on ollut kylmän sodan ajoista lähtien eurooppalaisella tasolla korkea? Onhan se ollut aina. Se on selvä. Meillä on ihan selvä juttu. Me ollaan se puolustaja. Ja meillä on selvä, jos katsoo historiaa, niin meillähän tännehän on aina Venäjä hyökännyt. Iso viha, pikku viha, Ruotsin sodat, sisällissodassa oli venäläiset mukana, jatkosota, talvisota. No, aina oltu venäläisten kanssa sodissa. Me niin kuin tiedetään tavallaan, että kuka tänne yrittää tulla. Että se on niin kuin, sitä ei voi niin kuin kaunistella. Jos yhtään on historian tunnella pitänyt korvat auki, niin tietää, että tänne ei ole koskaan hyökännyt Norja tai Ruotsi, pois lukien, kun ruotsalaiset tekivät meistä kristittyjä silloin 800 vuotta sitten. Tänne ei ole koskaan Viro hyökännyt. Tänne on hyökännyt aina Venäjä tai Neuvostoliitto. Et me tiedetään, kuka se on, ja me suunnilleen tiedetään, että miten se asia pitää hoitaa. Et pistetään vaan kova vastaan, niin sieltä se varmaan tulee, ei se sen kummempaa ole. YYA-sopimuksen vuosikymmeninä kyllä ajateltiin, että vihollinen voi tulla myös toisesta suunnasta. No jo, siis teoriassa kyllä. Siis näinhän meilläkin oli harjoituksia, missä vihollinen tuli välillä lännestä, mutta ne oli enemmän sitten sellaisia kevyemmän luokan harjoituksia. Hyvä. Presidentti Putinin hallitsemismetodeista on kiirinyt pysäyttävä tieto tai pysäyttävä huhu, että hän ei käytä internettiä. Hänellä ei kuulemma ole lainkaan niin sanottua älypuhelinta tai muutakaan päätettä. Voivatko tällaiset tiedot pitää paikkansa? Tuo on paha sanoa, en tuollakaan tiedä. Voihan olla, että se on, koska Venäjällä on monta kerrosta totuuksia, niin voi olla, että tämä on nyt se yksi kerros totuutta, ja toinen kerros totuutta on, että hänellä on kännykkä. En tiedä. Tai siinä lähellä on aina mies, FSO-mies, jolla on kännykkä. Siinä lähellä on aina FSO-mies, jolla on se ydinaseen laukaisunappi, niin siinä voi olla kaveri, jolla on myöskin puhelin aina sitten. En tiedä, että käyttääkö hän. Uskoisin, että hän soittelee jollain kännykällä kuitenkin. Mutta tärkeää on tämä, että mistä hän hankkii tietoja. Onko semmoinen tieto on myös, että joku lähipiiri tuottaa hänelle printteinä informaatiota, eli siis jonkun henkilön työpöydän kautta tulisi tieto, joka menee. Joo, siis se on normaali, se on niin kuin Yhdysvalloissakin, että presidentti saa sen aamubriefingin. Hän saa aamubriefingin, joka tarkoittaa siis, että siinä kansiossa on tärkeimmät tiedustelupalveluiden, eli tässä tapauksessa Venäjällä GRU, SVR, FSB tuottamat raportit. Ne on tiivistelmänä siinä kansiossa, minkä hän aamulla lukee, ja on mahdollista, että hän saa myöskin jonkun suullisen briefingin sitten aina, että mitä on tapahtunut ja missä mennään. Mutta niin kuin mä sanoin, niin se on niin kuin hankala homma, koska se Patrushev, Portnikov ja Naryshkin ovat siinä, ne on sekä päättäjiä, että ne on myöskin sen objektiivisen tiedustelutiedon tuottajia, tai heidän pitäisi olla objektiivisen tiedustelutiedon tuottajia. Eli tässä menee niin tämä roolitus vähän poskelleen. Putinin pään sisälle ei pääse, mutta tulkintoja hänen sielumaisemastaan on mielenkiintoista tehdä. Toimiiko Putin johdonmukaisella tavalla, jota me emme vain täällä länsimaissa ymmärrä sitä sen johdonmukaista ajattelua? No, hän toimii ihan rationaalisesti venäläistä. Hän toimii sen venäläisen strategisen kulttuurin mukaisesti. Ja se väite, että me emme ymmärrä, miten hän toimii, niin, tai emme pääse hänen pään sisään, niin kyllä me päästään. Koska me voidaan kuitenkin ajatella sitä, että se venäläinen strateginen kulttuuri on siellä ohjaavana, mitä hän tekeekään sitten. Ja jos hän poikkeisi siitä venäläisen strategisen kulttuurin standardeista, niin sen lähellä olevat henkilöt, pajaristo, puuttuisivat siihen asiaan jollain tavalla. Eli siis se väite, että hän on hullu tai hän toimii epärationaalisesti, niin se ei pidä paikkaansa. Hän toimii rationaalisesti venäläisen strategisen kulttuurin puitteissa. Ja mä perustelen tätä sillä nimenomaan, että jos hän ei toimisi, ne muut, jotka on myöskin sen venäläisen strategisen koulukunnan kasvattaja, ne puuttuisivat siihen toimintaan.
Mielenkiintoista. Siis meidän mielestämme järjetön ja epälooginen malli onkin Kremlissä järkevä ja rationaalinen tapa toimia. Joo, kyllä. Ja jos ei hän näin toimisi, lähipiiri puuttuisi asiaan. Ihan varmasti joo. Venäjällä, tai meillä Suomessa ja länsimaissa on käsite sota ja rauha, kaksi ääripäätä. Venäjällä sodan ja rauhan harmaita alueita on monta. Pitääkö se paikkansa? Joo, heillä on siinä niin kuin sodan ja rauhan välissä on tämmöinen jatkuvan sodan käsite, missä siellä tavallaan sen sodan kynnyksen alapuolella käydään jatkuvasti sotaa länttä vastaan. EUta vastaan, Yhdysvaltoja vastaan ja niin edelleen eri alueilla. Ja koska he on niin kuin teknologisesti jälkeen jääneitä, niin he on valinnut tämmöiset alat, missä he on hyviä. Informaatiosodankäynti esimerkiksi, energiaan liittyvä vaikuttaminen, informaatiogeopolitiikka, kyber ja niin edelleen. Eli he on, niin kuin valinnut, että he on valinneet ne alat, missä he taistelee sen sodankäynnin kynnyksen alapuolella niin, että me ei voida sanoa, että te käytätte voimaa meitä vastaan. Eli Suomi ja Eurooppakin on ollut jonkinlaisen sodankäynnin muodon kohteena tavallaan tavallisen kansan tietämättä. Sotilaspiirit ovat varmaan. Joo, ja kyllähän mekin ollaan huomattu, että meille yritetään myydä venäläistä ydinvoimalaa. Me ei välttämättä tajuta, että se on osa sitä vaikuttamista. Tai että meillä on jääkiekkojoukku, joka pelasi KHL:ssä. Me ei tajuta, että se on osa sitä soft poweria. Tai että meillä on entisiä pääministereitä, jotka on palvellut venäläisissä yrityksissä. Koska voihan olla, että ainakin sellainen Vice, joka teki tutkimusta, niin kertoi tutkimuksissaan, että venäläisillä on tämmöisiä aktiivisia toimenpiteitä, aktiivinen meropriaatti, jolla he jo 60-luvulla pyrkivät siis löytämään tämmöisiä vaikuttaja-agentteja AY-liikkeestä, politiikasta, mediasta ja niin edelleen, jonka kautta he pystyvät niin kuin vaikuttamaan se kohdemaan poliittisen päätöksentekoon. Mainitsen lisää semmoisia arkisia asioita politiikassa tai arjessa, jossa Venäjän informaatiosota on tavallaan vaikuttanut tietämättä. Onko sananvalinnoissa? No on. Esimerkiksi mä oon huomannut, että aika pitkään niin meilläkin media puhuu Ukrainan kriisistä tai Ukrainan sodasta tai NATO-haukoista. Eli käytetään tällaista niin kuin Venäjän informaatio-vaikuttamisen sanastoa tietämättä siitä. Eihän se mikään Ukrainan kriisi. Jos Venäjä hyökkää Ukrainaan, niin sehän on sota. Se ei ole mikään Ukrainan kriisi, mutta käytetään siis tämmöisiä sanoja. Tai käytetään niistä kapinallisalueista, käytetään nimitystä tasavallat ja niin edelleen. Eli siis joko tahtomatta, tai sitten me näytetään karttaa televisiosta lehdessä, missä Krim on ikään kuin se olisi Venäjän osa, vaikka sehän on Ukrainaa, jonka venäläiset on miehittäneet toivottavasti tilapäisesti. Niin tämmöistä tapahtuu ja sitten joku joutuu korjaamaan, että se oli väärä kartta. Eli me tehdään itse tätä koko ajan, me käydään niin kuin venäläisten puolesta informaatiosota, joko tahtoen tai tahtomatta, tietämättämme. Otan viimeiseksi esiin nämä rauhanneuvottelut. Ukrainan sodan rauhanneuvotteluihin on ladattu paljon odotuksia ja toiveita. Onko venäläisten neuvottelutaktiikassa jotain perinteitä, joka pitäisi ottaa huomioon? On. Ensinnäkin venäläiset pelaa aikaa, ne harhauttaa aina ajalla. Et todennäköisesti nämä rauhanneuvottelut, nämä on vaan harhautusta ajalla. Ne koittaa varmaan niin kuin venyttää tätä neuvotteluja tai ikään kuin antamaan semmoisen kuvan, että tässä neuvotellaan, että ne saa niin kuin ratkaistua ainakin sen Mariupolin suunnan. Ei ne oikeasti tällä hetkellä varmaan vielä rauhan vakavasti sitä rauhaa hae, koska ne vielä katsoo, että kuinka tässä oikein sotilaisesti käy. Ja sitten toinen on se, että ne käyttää niin sanottua taktista totuutta, eli ne ei välttämättä aina puhu 100% totta, mikä tarkoitus on harhauttaa sitä vastustajaa ja viedä niin kuin ne ajatukset sivuun. Ja kolmas on sitten se, että ne lähtee vaatimaan, jos ne haluaa 100%, niin ne alussa lähtee vaatimaan semmoista 105-160%, ne sitten pikkuhiljaa pudottelee sieltä siihen 100, mikä on sitten se, mitä ne oikeasti tavoittelee. Ukrainalaiset tuntee vastustajansa varmasti myös diplomatian tasolla. Miten ne suhtautuu tähän peliin? No ne pelaa samalla peliä, ne on sama peli. Ne tietää, niin kuin, niillä on molemmilla puolella nyt samat säännöt, koska ne on sitä samaa kulttuuria ollut kauan.
Mutta siellä on kuitenkin vielä niin sanotusti kolmosvitja kaukalossa, eikö niin, neuvottelupöydässä? Kolmosvitja, on joo, on. Siis sehän on lähinnä sellaista niin kuin näytelmää tällä hetkellä.